Morjesta kaikille! Nyt on taas se aika vuodesta, kun NHL 26 julkaistaan. Julkaisutraileri tulee tossa 7 minuutin päästä. Live-reaktio nyt multa tähän peliin. Ja katsotaan mitä sieltä on tulossa. Ai että. Mua kans isosti kiinnostaa, että äijät, mitä te haluatte nähdä uudessa NRissä? Meillä on nyt tässä vähän yli 5 minuuttia aikaa ja jauhaa tästä näin. Mulla ei ole itellä niin kuin, mä sanoisin, että mun ykkösjuttu on se, että kunhan niin kuin gameplay on mukavaa. Eli esimerkiksi niin kuin viime vuonna NR25 oli se superlämäri, viivasti jokainen vihreä esimerkiksi Inessä, ei nappaa yhtään. Vähän aidompaa gameplaytä, mukavaa gameplaytä, smoothia gameplaytä, vähemmän animaatioa ja paremmin sulavaa. Ja sitten jos mennään pelimuotoihin, niin BA Pro ei ole muuttunut NHL 21 jälkeen, niin ehdottomasti BA Prohun tarvitaan jotain, eikö niin? se nyt on niinku ihan selkeä. Huttikin ollut aika samanlainen tässä pitkään, että mä toivon todella, että sekin olisi parantunut tässä näin, mutta joo, mitä ei ole kuullut. Nyt on chattikin näköjään tuli tuohon ruudulla. Jes, eli nyt pitäisi EAN aloittaa tää lähetys. Kello on 5.5, eli tasan 7 tulee traileri. Yleensä tähän tulee aina 5 minuutin odotusruutu. Täällä on jengi hirveä sypes venää, mutta yleensä just kestää hetki, että tää traileri sitten oikeasti lähtee tästä, mutta mä pidän tän auki tästä näin. Ja saatte mun ihan autenttisen reaktion traileriin. Mä sanon rehellisesti, mä sain tosta tunti sitten tietää vähän pelistä jotain. Mulla on dataa pelistä. Mä en ole nähnyt tätä traileria vielä. Eli voidaan jutella pelistä sitten enemmän tämän trailerin jälkeen. Tää muuten kuvaa tosi huonoa jo, että tää julkaisutraileri kuva, mikä tässä on, niin kattokaa. Tatsukin hiukset on leikattu puoleen. Noniin, kato. 4.30. Ai että. Kohta mennään. Mihin ne keskittyy tänä vuonna? Katsotaan kohta. Ei vitsi kiinnostaa tää trailerikin. Miltä se peli näyttää? Tuollahan on ollut tommonen suljettu demo, johon EA on laittanut e-maililla kutsua joillekin ihmisille. Mäkin on saanut sen, mä en oo vaan käynyt itse pelaamassa. En oo ollenkaan, mä en oo kerennyt rehellisesti. Mutta yleensä siinä demossa pystyt vaan pelaamaan jotain perus online-peliä tai jotain. Siinä nyt ei ihan kauheasti saa tietää pelistä muuta kuin vähän miltä se gameplay tuntuu, mutta joo, jännä nähdä mitä tässä trailerissa. Jotkut teistä on varmaan päässyt testaamaan sitä betaakin sitten. Ja NRihan on aina julkaistu lokakuussa, niin on ollut nyt huhuja, että NR olisi syyskuussa. Se olisi kyllä mun mielestä ihan nättiä. Mä nuoruudesta aina muistan, että NR tuli syyskuussa. Mun mielestä syyskuu sopii jotenkin paremmin kuin se lokakuu. Lokakuu tähän näin. Vähemmän bugimaaleja ja GM Connected. GM Connected olisi kyllä nätti. Mitä se oli viimeksi? NHL 14. Eli siis franchise mode, joka on onlineissa. Jotkut teistä varmaan tietää tai oli silloin tykkäs pelailla. Se olisi ihan uskomaton kontentti. Kuvitelkaa nyt, kun me voitaisiin tehdä vaikka teidän katsojien kanssa 32 tiimin online franchise. Siis se olisi ihan uskomaton setti. Tai sitten sitä kilpapelaajan kanssa jonkun liigan, missä pelataan kanssa. Siis sillä olisi niin sikana, että voisitte kavereiden kanssa tehdä. Siis sillä on jo sikan vaihtoehto. Mutta katsotaan. Rahantuloa ei voi estää! Alright, EA Sports, let's see what you got. Just näin. Vilja, kiitos 500 eurosta. Jep, EA Sports, let's see what you got. Hetkinen, mistä toi musiikki tulee? What? Tuleeks mun tuplan? Mä laitan tästä mutelle. Okei, onpa sekavaa. Venatkaas nyt hetki. Eli tosta. Joo, mä otan ton pois, sit mä laitan takas. Noniin, ei tuu musiikki tuplan.
Jou, äijä kaverit luistelee screeniä. Siihen tulee aina joku tommonen. 2 minuuttia niin trailerit tulee. Tää on aika paljon jengiä katsoa. 7 tonnia. Jengi haluaa nähdä mitä EA on kokannut. Eli sit kun tää traileri... Mä laitan ensinnäkin ilmoitukset päälle mun livestä pois. Silloin kun tää traileri alkaa. Eli älkää donatko silloin. Ja mä oon ite aika hiljaa. Mä vaan reagoin. Koska jengi haluaa varmasti nähdä nyt vähän. Mikä täällä on meininki? Chatis hirveä hypä päällä. Sama vanha tulee olemaan. Joo, se on. Taustakuva vaihtaa. No mitäs vikaa, hei? Mitäs vikaa tässä nyt on? Matthews. Ihan sairas. Pitäis mennä siihen kappattiin toi aika. Tai kappattiin, kun ruutu. EA live fullscreeniksi. Joo, mä laitan sen fullscreeniksi. 35 sekuntia. Jes. Come on boys. Ootteko te valmiit? Tää toi kyllä oman lapsen aina esiin tää. Julkaistu traileri. Huitaa 5 sekuntia. Noniin. Fokus. What's up, chat? We're here at the reveal set for EA Sports NHL 26. Can't wait to show you what we've been working on. Laura Tatchak. Paljon sulla maksaa? How do you First stand person? out when excellence is already the entry fee? You make things messy. Color outside the lines a bit, you know? Call it self-expression. Your signature mark on the game. That's what defines the greats. An X factor. It's a quickness no one can catch. Power no one can take. Mitä ei ole nähty vielä? Edge work that overwhelms. It's all part of the unique palette you need to make your presence known. Skill, speed, smarts, unrelenting will. A motivation and inspiration that stretches back generations and fuels the fire of the next great. This is Mitä? your John story. Smith. Can you Tää on see? pian pois. Menikö yhdellä kädellä? Superstar impact. Looks good, huh? Show out and show the world who you are. Tell them, check my game. Mä oon aika pettynyt tähän traileriin. Mitä mieltä te olitte? Tosi vähän näytettiin. Ei oikein niinku yhtään mitään. Pari uut viikkiä siellä oli joku rysty. Toadregi oli vähän erilainen, mutta tosi samanlainen. Tosi samalta näytti silleen niinku yleisesti. Eipä tossa paljon saatu kyllä tietää. Chattis pämmäällä. Joo, mutta tosiaan tunti sitten EA laittoi mulle vähän listaa, että mitä on uutta. Niin mä voin nyt kertoa teille. Toi traileri oli kyllä, mä täytyy nyt sanoa, että mä en kyllä tosta ihan digannut. Olisi vaan kiva ollut, että ne olisi näyttänyt enemmän. Ja vittu mitä paskaa. No joo, te olette samaa mieltä. Ei ole jengi tyytyväinen. Mutta mulla on tässä lista. Mulla on tässä lista nyt mitä on uutta, niin mä kerron nyt teille. Alright? Eli ensinnäkin, äijät, pelin julkaisu on siis syyskuussa. En mä viittinyt tätä sanoa ennen kuin toi traileri tuli, mutta syyskuussa. Siis 5.9. pre-order ja 12.9. on julkaisu. Eli mun piti esimerkiksi pitää syyskuun niin kuin vähän vapaata lomaa, mutta se nyt menee ihan ikkunasta ulos. Eli syyskuun alussa peli julki, joka on mun mielestä tosi jees. Se on niin kuin, se on se vanha julkaisu. Nythän se on tullut viime aikoina lokakuussa.
Sitten isoin gameplay-juttu, josta ei tuossa trailerissa kyllä niinku näkynyt oikeastaan mitään. NHL Edge Data Ice Cube 2.0 on tämmönen markkinointinimi. Niin NHL:llähän on kaikki, ja NHL:llähän on jokaisen pelaajan pelipaidassa semmoinen datajuttu, mistä ne saa dataa jokaiselta pelaajalta. Niiden laukausten voimasta, luisteluvoimasta, TMS. Ja nyt tähän uuteen peliin, niin en tiedä tuleeko kaikille pelaajille, mutta ainakin tähtipelaajille ne saa täsmälleen niiden oikeat nopeudet, laukaukset, sijoittuminen ja pelityyli pohjautuvat oikeaan dataan. Mä en nyt tiedä, onko tämä joka pelaajalla vai vaan tietyillä X-pelaajilla, mutta ns. Niin kuin pelaajan pitäisi pelaa aidommin. Täällä lukee, että Superstaroilla aidot liikkeet ja päätöksenteko, pelaajat käyttäytyvät kuten oikeassa NHL:ssä. Eli toi on vähän sama, mitä mä sanoin. Mä toivon, että toi toimii niin kuin oikeasti. Eli pelaajat oikeasti liikkuu niin kuin ne liikkuisi oikeasti ja näyttää enemmän niin kuin realistisilta. McDavid oikeasti näyttää McDavidilta, tekee McDavid-juttuja. Olisi tosi siistiä. Kuulostaa vähän liian hyvältä ollakseen totta, mutta let's wait and see. Toinen gameplay-juttu on maalivahti. Tämän nimi oli Goalie Crease Control System. Maalivahdella fiksumpi sijoittuminen ja parempi liike, luonnollisemmat torjunnat ja nopeammat reaktiot. Reagoi realistisesti irtokiekkoihin ja ohjureihin, tekee maalivahdesta aidompia ja vaikeammin ohitettavia. Tää on aika samaa, mitä tulee joka vuosi. Rahantuloa ei voi estää! Onko onaleisiukka vai löysä pimppi, onko se märkä vai ei? Ja bännille. Ei voi vittu nyt. Joo, ei tarvii äijän näyttää äänän naamansa täällä. Joo, mutta noista maalivaiheista sanotaan joka vuosi, että niillä tehdään jotain. Trailerissa ne näytti mun mielestä aika samalta. Jotenkin eri lailla ne siellä magoili, mutta niin, varmaan aika samaa. Ja nyt on se iso. Nyt on äijät iso. Be a pro, okei? Okay? Be a pro on hommat uudestaan. Uudet tarinat, uusia hahmoja, uudet cutsceneit. Ja sä aloitat ilmeisesti World Juniorista. Eli World Juniorsit on Be a Prossa. Eli tää on nyt tosi hyvä juttu. Eli Be a Pro on saanut ison uudistuksen. Tosi hyvä meidän Kontsakin kannalta ja ylipäätään. Vihdoinkin. Oli aikakin. Eli täällä lukee suurin päivitys sitten NHL 21, uudet tarinat, hahmot ja cutsceneit, korkean panoksen tilanteet, World Juniors, Draft ja Farmit. Eli hommat muuttuu, mahdollisuus luoda oma NHL-perintö kentällä ja sen ulkopuolella. Tämmöistä perus diipadaapaa, mutta Be a Pro joka tapauksessa uusiksi. Super jees, äijät. Okei, super jees. Sitten Hot Seasons, eli hutti on muuttunut. Uusi kausimalli huttiin, selkeät alut ja loput. Eli tää ilmeisesti nyt meinaa sitä, että tiedättekö, kun pelaat tätä Forttia, siellä on seasonit esimerkiksi, niin nyt NRI-huttiin tulee seasonit. Tosi mielenkiintoista nähdä, miten tämä vaikuttaa. Mä oon esimerkiksi toivonut sitä monta vuotta, että kun huttihan on aina parasta NHL alussa. Eli vaikka yksi season kestäisi 3 kuukautta, pelaajat kerkee nousta niistä sen perus jostain 85-90, ja sitten jos tulisi uusi season, niin aloittaisi vaan niinku uudestaan ne ratingit. Eikä kävisi sitä, että kaikkien kortit olisi toukokuussa 99, ja sitten on tosi vaikea tulla peliin taas mukaan uutena pelaajana. Mä toivon, että on semmoinen systeemi, mutta edelleen, ei tiedä vielä, saa nähdä. Joku kausimalli tulee huttiin. Ranked-ottelut ja Hut Cup Chase offline-pelaajille, eli ilmeisesti jotkut uudet rankki-ottelut tulee kans, en tiedä yhtään. Kausittain uusia Hut Heroes Icons-kortteja, who knows. Tiimirakennus ja visuaalit päivittyvät kausittain. Ja tosiaan nähdään, mitä tällä tiimirakennuksella niin meinataan, miten ne päivittyy kausittain. Mä nyt toivon, että täällä meinataan just sitä, mitä mä sanoin, eli joka seasonilla tulisi aina niinku uudet overallit ja se lähtisi ns vähän niinku alusta. Että just ei tule niitä 99-lappui TMS ja helpompi pysyä kaikkien messissä. Teema ja kansi, 3 sukupolven Tatsuki. No niin, no siis te ootte nähnyt sen kannen, missä on Tatsukki. Mutta sitten on Deluxe-kansi, joka oli itse asiassa aika nätti. Siinä oli kaikki Tatsukit. Mä katson, voiko mä kaivaa sen täältä teille. Mutta siinä on aika lailla äijät ne isoimmat. Eli siis mä sanon vielä pre-order-edut. Eli jos te pre-orderatte nyt NHL 26, saatte 99 overallin, Matthew Tatsakin NHL 25, jos se jotain kiinnostaa. Sitten saatte ton 4600 NHL-pistettä ja Hut Starter Choice Pack, perusjuttui. Eli mut siinä on kaikki data. Eli nyt isoimmat jutut. Gameplay kuulostaa todella pelottavalta, että ei ole oikein mitään uutta
käytännössä, niin kuin se näytti traileriskin, jotain uusia animaatioita. Ja sitten tämä Etke-data, eli ne saa dataa niin kuin oikeasta NHL:stä, mitä ne käyttää niillä pelaajilla sitten pelissä. Että who knows. Ja Bia Pro nyt on se iso, että Bia Pro on uutta. Mutta mä toivon, että se pelikin tuntuu vähän erilaiselta. Niin kuin varmaan kaikki toivoo, koska se on mitä mä oon jengiltä kysellyt, ketkä on pelannut sitä betaa, sitä suljettua betaa ja mitä tuossa trailerissa näytti, niin se on aika samantyyppinen kuin se 25. Alright, ja tässä on tää Deluxe-kansi, jos jengiä kiinnostaa. Ja sitten tosiaan se normikansi, niin no se olette varmaan nähnytkin se on se Matthew Tkachuk siinä niin. Mut joo, semmonen. Mitä ootte mieltä? Laitetaan sitä ainakin kysely. Nyt kaikkea mitä te ootte kuullut. NHL 26. Onko W eli hyvä vai L niinku paskaa? Rahantuloa ei voi estää! Laitetaan kysely. Kelppo Kiitos laitti tästä 2 euroa. infosta. Ei mitään. Katsotaan mitä äijät sanoo siellä. Siis mun pitää olla rehellinen, mä oon pettynyt. Tietenkin pitää päästä pelaa peliä, mutta HUT Seasonit iso W ja BA Pro iso W. Eli niin kun mun mielestä pelimuodoilta on tullut tosi hyviä juttuja, mutta mua nyt pelottaa se gameplay sitten, että onko se liian samanlainen. Mutta HUT Seasons, BA Pro iso W. Mutta kaikki muu, niin en tiedä miten se Etke-data nyt oikeasti vaikuttaa, kuinka hyvin ne saa pelaajat pelaa niin kuin ne pelaa IRL:ssä. Kuulostaa hienolta, mutta en halua ylireagoida. GM Connected, ei mitään dataa, eli ei ole pelissä. Niinhän se menee. Rahantuloa ei voi estää! Ehkä joskus sitten. Kangasniemi, iso kiitos eurosta. Mites toi ESHL? Ei mitään. Tässä mä sain EALta tämmöisen niin pienen infopaketin. Siinä ei ollut mitään ESHLstä. Oli vain noin jutut, mitä mä sanoin tuossa aiemmin. Eli tosi pieni infopaketti tuli. EALta yleensä tulee joka pelimuodosta erikseen semmoinen traileri. Pakko ESHLssä nyt jotain uutta olla, mutta ei se nyt kauheasti ole, koska siitä ei mitään sanottu. 57% sanoteista L ja 43% W. Niin, mä oon aika samoilla linjoilla. Bia Pro HUT W, mutta muuten vähän pettymys. Rahantuloa ei voi estää! Eki Tammenpää kannet ois ollut bonari. Tammenpää kannet. Oi että. Mut joo, en mä nyt tässä enempää jauhaa. Reagoitin traileriin. Mä kerron teille nyt kaikki infot, mitä mulla on tällä hetkellä. Jäädään ottelemaan lisää dataa. Eiköhän kohta tule EALta sitten trailereita enemmän gameplaystä, Bia Prosta, HUTtia. Varsinkin HUTtia ja Bia Pro mun kynnistää tosi paljon, että mitä siellä nyt täsmälleen on. Ja joo. Ei mitään. Ei ole yliopistoliigaa Bia Pro. Se tosiaan World Juniors tulee, eli Junnu maajoukkuekisa. Se on jees. Mutta hei, mä lähden tästä saman tien. Kiitos kun katoitte ja ei mun muuta. Palataan asiaan.